Kuvitellaan, että työskentelet markkinointiosastolla suuressa, pienessä tai keskikokoisessa yrityksessä. Yksi suurimmista haasteistasi on pitää nykyiset asiakkaat ajan tasalla ja saada uusien potentiaalisten asiakkaiden huomio tarjoamiin tuotteisiin tai palveluihin. Kommunikoit uusille sekä vanhoille asiakkaille niin sähköpostilla kuin perinteiselläkin postilla. Käytät mahdollisesti myös Google-mainontaa, bannereita tai lehtimainoksia ohjataksesi potentiaaliset asiakkaat verkkosivuillenne. Tällä hetkellä sinulla on 3 mahdollisuutta. 1. Työskentelet yhteistyössä mainostoimiston kanssa, mikä yksinkertaisesti tekee kaiken puolestasi, mutta laskuttavat jokaisesta uudesta versiosta tai muutoksesta. 2. Olet työskennellyt vuosia graafisen suunnittelijan kanssa, koska mainostoimiston käyttäminen olisi liian kallista. Tästä syystä yrität tehdä mahdollisimman paljon itse. Koordinoit muun muassa sähköpostityökalun tarjoajia ja painotaloja. Sinun tulisi olla rekisterinen asiantuntija. Et aina tiedä, miten vastata vaatimuksiin myydä enemmän. Tai 3. Olet osa suurta yritystä ja sinulla on annettu enemmän kuin tarpeeksi resursseja. Markkinointijohtajana haluat toteuttaa innovatiivisia ideoita ja ennennäkemättömiä kampanjoita. Tavoitteenasi on hyödyntää kaikki asiakasdata ja ymmärrys, joka teillä on. Valitettavasti markkinointibudjettini on joutunut leikkauspöydälle ja IT-asiantuntijat on ulkoistettu ja he ovat kykenemättömiä ymmärtämään visioitasi. Loppujen lopuksi ei ole merkitystä kuulutko ryhmään 1, 2 vai 3, koska kaikissa 3 yritetään selvitä monikanavamarkkinoinnin sudenkuopista. Riippumatta siitä, miten haluat tavoittaa vanhat ja uudet asiakkaat, sinun täytyy hyödyntää eri kanavia ja linkittää ne yhteen. Kaiken keskellä on ajantasainen asiakasrekisteri, mikä on älykkään markkinoinnin sielu ja avain menestykseen. Tästä syystä se vaatii huolenpitoa. Tavoitteenasi saattaa olla syventää asiakasymmärrystäsi keräämällä tietoa asiakkaasi käyttäytymisestä ja mieltymyksistä kampanjan aikana. Tallentamalla saamasi tiedot rekisteriisi, viestit tulevaisuudessa tehokkaasti ja personoidusti ja asiakkaasi tuntevat tulleensa ymmärretyksi. Tuloksena saat onnelliset ja lojaalit asiakkaat. Miksi et toimi näin jo tänään? Yksinkertaisesti kaikkien kampanjan eri osien yhdistäminen vaatii paljon työtä ja eri asiantuntijoita, joten loistavat ideasi hukkuvat johonkin IT-osaajien, koodaajien ja graafisten suunnittelijoiden välille. Ja kuinka ollakaan, johto on tyytymätön projektin toteuttamiseksi vaadittavaan aikaan ja rahaan. Kuitenkin ratkaisu on ilmiselvä. Jos olet kyllästynyt jatkuviin eri asiantuntijaneuvoihin ja loputtomien prosessien koordinointiin, tarvitset vain työkalun, jolla voit hallita viestintää ja millä saavutat riippumattomuuden sekä kustannussäästöjä. Meillä Laineella on tarjota sinulle tämä työkalu. Oiva. Toimii selaimellasi ja hallitset sillä kaikki kanavat integroidusti ja saavutat tavoitteesi vaivattomasti. Toteuta designin ja sisällön niin printtiin kuin sähköisenkin mediaan ja linkität ne vaivattomasti mihin tahansa rekisteriin. Oli kyse sitten verkkosivusta, kampanjasivusta tai sähköisestä uutiskirjeestä, et tarvitse HTML-osaamista etkä IT-tukea. Luo kaikki kampanjasi Oiva-työkalulla verkossa ja jaa ne tarvittaessa vaikka ulkopuolisen suunnittelijan tai toimiston kanssa. Yhteistyö ei ole ikinä ollut näin helppoa. Kun kampanja käynnistyy, sinä hallitset kaikkia informaatiota. Seuraat kuka vieraili milläkin sivustolla, milloin tai kuka avasi sähköpostin. Kaikki data on reaaliaikaisesti saatavillasi. Hyödyntämällä personoinnin mahdollisuuksia nostat huomattavasti vastausprosentteja. Käyttämällä personoitua QR-koodia tai verkko-osoitetta saat jopa printistä mitattavan. Eri versioiden tai mediakanavien tehokkuuden vertaaminen on lasten leikkiä. Saat tarkkaa dataa kampanjoidesi tehosta, samalla opit tuntemaan asiakkaasi paremmin. Myyntiosasto on innoissaan ja johto saa informaatiota, jota se on aina toivonut.